Pyöräsiä söin. No, olivatko pyöräiset hyviä? No pyörä. Totta kai, kun äiti teki. Happari, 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 happari. Happari, happari. Olivatko välttämättä maukkaita? Ei, vallan suolaisen makuisen. Tappari, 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 tappari. Olisitteko välttämättä lähteneet patakorpeen saunaan, jos olisitte tunteneet isänne likaiseksi? No en välttämättä, mutta osa sekin on ollut hyvä. Tappari, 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 tappari. Ja pieneltä siskolta kysymme seuraavaksi, että oliko pakko? Ihan vitun pakko. Pienen siskon tyttäret, välttämättä. Mikä? Vastaa sitten siihen. Vastaa joku. Tappari, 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 tappari.